No niin, päivää taas kaikille, kun kuvista näette ja varmaan otsikostakin näette. Peli on päivittynyt, pieni päivitys on tullut peliin ja Satsuma on, niin kuin näette, se on suoristunut. Ja näköjään tuo messaveen poisto, ei tää tulilasia palauta, mutta eipä se haittaa. Mennään sitten riskillä tänään. Minä veikkaan, kun me aina tuonne korjaamalle tuon Satsuman jotain hiasen siitä, niin ihan varmasti tuossa matkalla tulee ampiaan ja lentää silmä ja mä kuolen. Mutta en oo varma, onko niitä tällä hiekkatena ollenkaan. Oho, mikäs tuo oli? Java update on... Oho, okei. Okay. Anteeksi, tuosta ei voi mitään. Päivää teema. Tarvittaan kaljakoppa. Paljonko mulla Satsumassa jo, enpä muista. Mutta joo, varmaan otsikosta näette, että on tullut semmonen näkötornipelli. En tiedä, onko se semmonen näkötorni, että maisemia voi kahtoa, onko se... Ei se ainakaan hirvitorni kyllä voi olla. Se voi olla semmonen lintujen pongaustorni. Niin kuin siltä se näyttää. Se voisi olla näkötornikin, mutta se on semmoisella paikalla, että en usko, että... Miksi se on näkötorni, jos semmossa kohdassa. Joo. Lähetäänpä sitä kahtomaan kohtaan, niin no popit piti ottaa... Antarkki piti laittaa tänne jo paikalleen, mutta... Näette, mulla on tämä väärä paneeli, mä saan noita kaijareita kiinni, niin otetaan nyt vaan kyytine tuonne. Elikkä se jakson loppuun näette sitten sen tornin, tai loppupuolella. Nyt tässä kana ajellaan tuonne perille ja sitten vasta nähdään se vahvistin kyytiin. Joo. Ylällä ei varmaan muuta tainnut ollakaan. Ja mitä muuta oli tullut peliin, niin... Siinä onkin, että mappi on tehty muutoksia, se varmaan on se torni justiinsa. Sitten Satsuma jotain Head-kaskettia, jotta savutusta. Jotta pukeja korjattu Satsuman tuosta tekniikasta. Eipä oikeastaan muuta ole tullut, mutta torni, se lähdetään tänään kahtomaan. Ainakin kiinnostaa ihteeni tosi paljon. Ja mistä tiedät, se on tullut, niin... Tuli tuossa yksi ilta päivitys, menin pelliin monien kanssa lentämään, että mikä on tullut... Että mikä niinku juttu tänne on tullut mappiin, niin... Minä kiertäni oman aikani sitten löysin tornin ja... Lähdin menemään ja nyt sitten lähdetään kahtomaan. Eli tiedän... Minkä näköinen se on, en oo sitä käynyt. Ensin vasta ohi. Ja... Pitää sitten ekana varmaan tankata Satsuma. Joo, se on pakko tankata. Oi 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 oi. Päkkäri päällä. Noin. Ja muuten peli jäänyt hiljaisella nyt omaan korvaan. Näin. Ja tankki oli... Se oli tuolla puolella, eikö se ollut? Auto on kyllä aika laiska edelleen. Siltä ei voi mitään. Säädöt on aivan pielessä ja... Vähän sitä tekniikka toimii jollain tavalla. Nyt niin ajattelin jättää tuonne korjaamalle tämän Satsuman hetkeksi. Niin ainakaan säreistää enempää. Sitten kotto on hyvä hakea se takapaneeli siihen kajareille. Asentaa sinne korjaamon pihalla se ja popit laittaa, vettää sähköt niihin ja... Sitten meillä on se auto. Sitä tarvitaan kerran nyt tähän alkuun. Päästä korjaamolta kylälle, saada suski kyyttiin, ajella hetki. Sitten joko mäkitornille tai sinne tanssilavalle päästä kaljujen kerää ja se on sitten siinä. Ja tietenkin tarvittaa myös suvisprinttiin tää Satsuma sitten. Eli tavoite on niinku päästä vaan maaliin se. Ei oo mikään sijoitus mielessä. Ellei sitten oo siinä kohdassa Satsuma tosi hyvässä kunnossa, tai sä voi yrittää ajaa sijoituksia, mutta kun... Se on näppäimistön kanssa niin vaikeeta ajella. Vaikka niinku menis nappiin, niin... En tiedä sitten, en ainakaan ite osaa ajaa niin hyvin tällä näppäimistöllä, että... Saisin mitalisijoja. Joo, nytten. Ollaan valmiita käydään maksamassa polttoaineet. Ja sekin on myös ongelma, että tuolla kotona on ne poliisit varmaan kyttämässä taas. Ei, kotiin meno voi olla vaikeeta. Hetkin, oliko se sohva tässä? Joo, mutta mä en tuonne Satsuman kyytiin sitä kyllä uskalla ottaa. Ja nyt lähdetään korjaamolla ensimmäisenä. Se on hiaa se ottaa meitä. Nyt tässä matkalla hyvästi selittää, mitä on tulossa tulevaisuudessa. Tai nyt tässä lähiaikoina kanavalle. Tuossa niinku sellaisia tiimiä. Pelejä niinku sellaisia, että niinku minkälaista tarjontaa löytyy.
Niin törmäsin semmoseen kategoriaan kuin simulaattori. Niin kuin tiedätte, tämäkin on tavallaan simulaattori. Sitten on Eurotrukki-simulaattori, lentosimulaattori, junasimulaattori, auton kassaus, tietokoneen kassausimulaattori, varasimulaattori. Niitä simulaattoripelejä on niin kuin satoja, ellei tuhansia. Niistä on sun tarkoitus tehdä semmonen jonkunlainen sarja. Eli tuossa on ostanut jo 4 peliä valmiiksi. Ne on semmosia aika halpoja, hauskoja simulaattoripelejä. Niitä tulee testiin. Sitten mulla on tuolla Steamissa toivelistalla tosi monta simulaattoripelissä on kuukkaus. Simulaattori, se minä varmaan ostan jossain koin. Sitten on se varasimulaattori. Sitten on semmoista niin on muutama semmonenkin simulaattoripeli, mitä ei vielä tullut, mutta ei julkaista tässä tämän vuoden aikana, niin ne on se listalla valmiina, kun ne julkaistaan tästä, mä näen, kun ne tulee, niin mä ostan ne. Niin on yksi semmonen, mikä on kiehtynyt, on pummisimulaattori, eli koditoukko. Semmoinen simulaattorin tulossa on voisi olla niin tosi mielenkiintoinen peli. Ainakin trailerin mukaan kyllä aivan 5/5. Nyt vaan sitten mä oottelen, milloin ne tulee. Ja nyt on ainakin 4 peliä ostettu. Ei maksanut kohti yli 2 euroa kappale. Ne on semmoisia niinku, niitä saa 2-3 jaksoa, sitten se on siinä, se on käyty läpi. Se on semmonen pikkuinen hauska vietto. Ja seuraavaan peliin siitä vaan. Eli ne on ihan vaan semmosia ja hauska, niinku aina komedia mielessä tehtyjä, hauskoja pelejä. Niitä ei todellakaan tosissaan kannata pelata. No vieläkään tuo tämä mittari, jota meidän pitäisi niinku vaihtaa se, tai niinku ei vaihtaa, vaan laittaa se mittari sähköihin, niin nähdään. Aina tankissa on sitten neistä, nyt pitää varrota tässä kohtaa, koska niinku tiedätte, Turo ei ole vielä tullut vastaan, se tulee kohta vastaan, niin nyt pitää sitä varrossa niitä, kun ei tuo takaa usko, niin nyt ei tarvita sitäkään mihinkään. Joo. Ollaan pelattu 7 minuuttia, kun aloitin. Turun pitäisi tulla ihan kohta vastaan. Nyt pitää olla ihan tosi varovainen. Nimittäin kun nyppylän kola tulee ja se kolahtaa keulaan, niin meillä on satsuma ihan rusina taas. Vaikka vyöt onkin kiinni eikä kuolla, niin auto kärsii tottakai. Joo, ja ketä kiinnostaa se torni, niin ei mene kuin 5 minuuttia, niin ollaan perille maksimissa, niin sitten nähdään se. Ja sitten pitää vaan arvotella, mitä siihen tulee. Kyllä selvästi siihen jotta rakentelee jotta isompaa juttua. Ehkä. Tuolla on joku niinku testaustorni siellä. Tämä vielä tulee Turo vastaan. Joo, ei sit, ne on varmaan jonnekin jummiin jäänyt. Näkyy hias, ei oo valaaminen, oi. Niin kun mä auto ainakin tälleen kestää, lämmöt on tosi hyvät. Jaukset on vähän kyllä niinku, ne on vielä pielessä, mutta ei oo runsakkaan niin sille isompaa ongelmaa. Nyt on sille luottavallinen olo. Tuo on suskihommaa. Mä laitetaan vaan popit kiinni tossa varmaan ensi jaksoon, niin sitten lähdetään suskia iskimään, onko se fleetari täällä? Ei oo, no eipä sitä tarvikkaa. Mikä täällä huuttaa? Mitä helvettiä? Miten on Turo mennyt tänne? Ootteko nähnyt tämmöstä ennen? Miten se on tänne autotalliissa? Onko joku pukika tullut päivitys, on tänne joutunut? Nimittäin en oo modien kanssa leikkinyt yhtä, niin kuin näette. Ei oo modit päällä. Mistä ei lähde päälle? Oli modit päällä eilen, kun mä tämän tsekkasin tämän päivityksen, mutta otin ne pois. Mutta miten se nyt tänne Fleetarin talliin jääny? Niin se on kyllä niinku ihan mysteeri mulle. Niinku tuo äänen vaan kuulit, että mikä niin onko Turo täällä jossain jumissa. Täällä se on tällä. Fleetarin tallissa jumissa, okei. Se on kyllä jännä juttu. Oli tällä mulla kaljaa valaaminenkin. Tämä vaijaa tossa. Jaahas. Mikä on niinku tuo aiheuttanut tuo jutun? Sen ei pitäisi kyllä tuolla olla. Tästä on pakko ottaa kuvaa. Vaan sen takia, että niinku mitään ihmettä. Mulla on tää niinku yksi teoria. Se on se, että kun tämä peli päivitty, niin ne on tullut bugi, eli tämä on joutunut tänne nyt jummiin. Se voidaan kyllä testata, kun sä vedetään peliin.
Tsekataan, onko se vieläkin tuolla. Joo, onpa kyllä nyt niinku ihan outoa, ihan niinku pää on pyörällä tästä. Miten voi olla mahdollista? Ei tunne ainakaan ajamalla voi mitenkään päästä. No ei sitä kyllä tiiä. Joo, nyt kohta nähdään, onko se vielä täällä jumissa. Jos se on nytkin, niin se on puki sitten, mikä on tullut. Kun peliä on päivitetty. Ja vaikka se ei oo siellä nytte. Joo, se ei oo siellä. Mutta miten se nyt on joutunut? Minä voin vannon sydämeni kautta. Koko elämäni voin pistää pantiksi, että minä en sitä tonne laittanut. En sitten millään. Aloitin nautuksen, kun pääsin pelliin sitä. Mikä tonka se paska huusi, sitä lähi suoraan pellaan. Mä en oo mitään tänne laitellut. En oo turvo niinku modilla pitkään aikaan nostellut. Ja joo, semmonen. Nyt lähdetään äkkiä niinku... Tulee pimmeitä, niin se torni tsekkaamaan. Tästä ei oo enää kun minuutin matka sinne, kun päästään kääntämään auto. Joo, semmonen pähkinä tähän iltaan näköjään sitten. Saa kommentteihin arvotella, mitä on tapahtunut. No nousen nyt sieltä. Ei. Sutti. Niin, ja nyt lähdetään sitten... Neppä, ootteko valmiina? Se on ihan tässä lähellä, nurkan takana kohta. Ja sitä paikkaa ette kyllä voi uskoa. Se on ihan tosi niinku randomi paikka jollekin tornille. Se viittaisinko lintutorni sen sijainnin puolesta. Koska niinku se on semmosen pellon reunalla, missä ei oo mitään niinku... kohteita, jos näkyy torni, se on aika matala. Mutta kuitenkin liian korkea hirvitorniksi. Niin se on pakko olla lintutorni. Tälle yrittää päätellä. Ai saakeli, elää. Näin. Millä semmo 100 metriä ollaan perille. Varmaan osaan jotain löytänytkin. Tämä tietenkään mikä salaisuus on, mutta... Ei kuitenkaan talvissa tästä ollut mitään mainintaa ainakaan eilen, niin... Ihan tämän löysin itse ehtimällä. Eli tässä on tämmönen tie nyt tullut tähän junaraiteen kohdalle. Kääntyy tänne. Tämä lato oli tässä ennenkin jo. Tämä tiekin saattoi olla, en ole varma. Ja nyt se näkyy täällä. Tätädädää. No näette, siellä se on. Peräjärven näköjä torni. Tuommoinen puinen. Sinne näköjään niin kuin menneen noin korrutta, että lähdetään kaahtamaan, mikä on homman nimi. Pääsikö sen ylös ollenkaan? Mä laitoin IG:hen kuvankin siitä, kun mä löysin sen. Mulla oli Teemon mukana. Mä laitoin Teemon sinne tuonne päälle lentämällä, sitten otin kuvan siitä IG:hen. Mutta joo. Okei, tänne pääsee. Ainakin hyttysiä on ihan pirusit täällä. Tässä on niinku 3 kerrosta. Joo, mitähän Jokki sanoo tästä. No niin, täällä se on nytte. Täällä huipulla on huipulla tuulee nytte. Eli niinku, tämä ei mitenkään voi näkötorni olla, niinku näette. Tässä ei olisi mitään järkeä. Niinku lintutorni tämä on varmasti, koska tämä on tämmösen aukkeen reunalla. Täällä varmasti lintuja olisi niinku oikeassa elämässä, niin lintutorni. Ui, tässä pääsee hyppämään alaskin. Joo. Niin tämmönen on tullut peliin. Tarkoitusta en tiedä sitten mikä on. Onko mitään niinku tulossa tulevaisuudessa tämän niinku päämenoksi vai? Vaikea sanoa. Mutta hyvin on kyllä tehty ainakin. Hieno on. Joo. Tältä se näyttää ulkoa päin. Tää vaikka kuvaa siitä. Ei oo niinku kovin korkea, vois olla niinku tupasta tosta korkeampikkii. Eikä oo tämä mikään modi sitten. Tämä on ihan pelissä. Kenellä on petaa päällä, niin käykää vaikka kahtomassa, jos ette usko, niin... Siellä se on. Tai siis täällä. Mutta siinä ei oikeastaan niinku toinen painatettavaa oo. Täällä on tuommoinen torni tuossa. Jää oottelemaan sitten, mitä tuohon tulee tulevaisuudessa. Tuo ainakin tie viittaa, että voisi tulla jotain. Ja sitten se vaan tuommoinen joku lisää. Taka auto lisää olisi kyllä.
Joo, kun on liukasta ainakin. No niin, kun vasta tehty tie, niin on tosi liukas. Nyt mennään sitten tuohon jokeen luoksi äkkiä käymään. Jos se on kotona, koska... on nyt juttua testata. Viimeksi meni kiljun se... Ei hitto, että meillähän jos tämä lasi. Ja viimeksi meni kiljun myyti pieleen, kun oli kusista kiljun. Sitten testata, jos se täällä on vielä niin... Kokeilen toista pönikkäsi joo, tarjota. Koska ei tiedä, se on yksi niinku tuommoinen pönttö ollut ihan huono. Nyt testataan, onko... Onko sitten oikeesti koko erää mennyt pilalle? Noniin, jännittää. Ei oikeastaan jännitä, mutta joo. Tämä oli huono tollasi ihan jos. Mitä viimeksi mä tuosta oikasin tuota raidetta pitkin mä kuolin. Nyt ei uskalla siitä todellakaan ja pitää ottaa tietä pitkin mennä kaukaa. Hyi saatana joo. Noniin. No vettähän se onkin. Vettä, sokeria ja hiivaa, se pitäis muuta ollakaan. Jokki on sen verran kova meistä, ei se kilju halua mitään niinku mausteita, tai niinku semmosia makuja. Joo, nyt on torni nähty, saatu auto tonne parkkiin. Ensi jakso on semmonen homma, että laitetaan se satsumaan ne popit, johot kiinni, sähköt saadaan niihin ja sitten meillä on auto suskia varten täydellinen. Ja siitä varmaan sitten pokettaan kylälle suoraan. Veikkaisin. Ja sitten nähdään, onko se suski paikalla. Jos se on, otetaan kyyttiin. Kaljat mukaan samalla Teemun kaupata pari koppaa ja sitten... Ja on niin yksi kerta, niin se on siinä sitten ja... Tulee se lopputeksti. Saatais niin yksi tämä Save niin tarinosta päätökseen. Sitten vaan äkkiä ajetaan kotia tästä, niin nähdään, kun ne poliisit sillä ovella. Jos ne on, niin mä en pääse sisälle. Mulla ei ole mitään niinku sohvaa mukana, koska mä saanut sitä kylältä otettua. En niinku mitenkään pääse sinne kämppään. Niin kuin, kyllä mä sinne kämppään sisälle pääsen sängystä sille nukkumalla, mutta ulos en kyllä pääse. Tietenkin yksi tapa on kyllä semmonen, että jos mä menen sisälle ja ne poliisit on siinä, mä nukuun, sä vetän, ne saattaa olla sitä viinikolainen pelliin. Se on mahdollista onneksi. Ja niinku harvemmin on silleen tuolla paikan päällä valaminen oottamassa. Yleensä tulee, kun oot nukkumassa, niin se tulee ovelle. Ja sit tulla menee. Ai se oli tuo... Iso ukko. Iso luinen ukko tuolla meni. Mikä mikään senkin tarkoitus tässä pelissä on. Se on tällä vuoden varmaan, että sä oot tiellä vaheltanut, ei se oo mitään tehnyt. Varmaan ku testi ukko vaan täällä. Niinku hyvä on niinku kehittää ja laittaa tommosia pikku testejä tänne, jos niitä tarvii. Ne ei peliä niinku mitenkään silleen... Ei vaikuta pelaamiseen millä tavalla, mutta saattaa se kehittää saa ottaa tietoa niiden liikkeestä sitten, miten ne käyttäytyy. Jos tarvii jotain. Joo, kohta nähdään onko poliisit. Toivon mukaan ne ei ois ovella nytte. Joo, kerranhan ne tuli jo ovelle. Yhden jakson loppuun. Sitten kun mä tulin seuraavan jakson, rupesin auttaminen oli hävinnyt siitä ja... Ja varmaan nuo sähkötkin on sammunut jo kämpästä. No eipä kyllä ookaan niin kirkas talo sisällä. Elää oo poliisi, elää oo poliisi. Jees, ei ne oo täällä hyvää. Tänäkö jään puhelin soi. No, kukahan se ois? Ei ainakaan tei, kun mä maksan polttoaineet. No terve Samppa. No heippa. Ois kolme kaivoakin tyhjentämättä, sekin on hyvä homma. Tietää rahaa se meille. Otetaan tämä hiari kiinni nyt tähän ja... No, eikä nyt oikeesti jää pyörimään noin sulattua. No totta kai ne jää. Sitten vaan nuo tarpeet tyhjennet, että tästä ruvetaan nukkumaan ja... Jakso päättyy siihen, kun siihen ainakin on nyt nukkumaan ja nyt varmaan poliisi tulee ovelle. Kuuluu semmonen oven narahus. Ei tullu. Hyvä. Tosi hyvä homma. Eikö, tulipas. No ei ollutkaan hyvä homma sitten. No
että pidätysmäärää se olisi. Mitähän mä nyt on tehnyt? Ei kiitos. Aha. Mikäs tuolle on tullut naamaa? No mitä se Pentti siinä sannaa? Ja jään Donitsi ihan syöty heltästä päätelle. Joo. Mä lähden sovittamaan. Nähdään ensi jaksossa, eli suskia lämmitellään. Tai ainakin auto nyt laitetaan kuntoon. Kiitos kaikille. Tämmönen oli tämä päivitys. Uutta tulee video heti kun... Tai niinku tulee kyllä video, mutta se kun päivitys tulee, niin tulee myös video. Mitä on tullut sitten, mutta joo, kiitos. Nyt lähden nauhoittamaan simulaattoreita. Niitä tulee tällä viikolla varmaan vielä. Ja ensi viikolla, eli se on morjens. Ai että kun on...